Nyt tehdään basilikarisotto. Tämän risoton salaisuus on yrttipyreessä. Laita kulhoon pari punttia basilikaa, puoli lisää öljyä ja soseuta tasaiseksi. Risoton valmistus alkaa kuulottamalla sipulit, myöhemmin valkosipulit ja lisää vielä riisi. Hetken pyörittelyn jälkeen lisätään valkoviiniä ja annetaan nesteen haihtua. Sitten aletaan lisäämään kanalientä. Kanalientä tulee noin 7 desiä ja tarkka aika kellossa on 15 minuuttia. Kypsyyttä joutuu vähän harjoittelemaan. Sitten lisätään voita tuomaan kiiltoa, sitruunan mehua, parmesaanijuustoa ja lopuksi tämä ihana basilikapyrä. Risoton koostumus on vähän tämmöinen valuva ja riisissä pitää olla pientä purutuntumaa. Annoksen päälle sitten vielä vähän parmigianoa. Ai että kun tästä risotosta tuli keväinen ja superhyvää.